Kaiken se kestää, kaiken se uskoo. Tuo mukanaan onnen ja luottamuksen, mutta myös surun ja luopumisen. Rakkaus suurempaan tuo voimaa, koskettaa syvältä ja nostaa korkealle. Jokaisella on oikeus rakastaa ja tulla rakastetuksi. Mutta riittääkö rakkautta kaikille? Toivo auttaa uskomaan parempaan, oikeudenmukaisempaan maailmaan. Ja siihen, ettei kaikki pääty kuolemaan. Toivo kannattelee huomiseen ja antaa lohtua. Ristii kädet ja rauhoittaa. Toivoa on. Aina. Ilman uskoa ei ole mitään. Se on henkilökohtaista ja universaalia. Samalla omaa ja yhteistä. Luottamusta siihen, että on jotain suurempaa, joka kantaa. Kun maailma ympärillä muuttuu, kirkko antaa turvaa. Mitä sinä toivot? Minkälainen on sinun kirkkosi?